miten se tuleekaan? No niin, oi. Onko... Tuolla tavalla tällainen tanssitaan. Onko Heili hummalla? Ei, äiti on humalassa, mutta ei tässä muut ole humalassa. Äiti vaan. Tällä tavalla. Oi. Nyt pitää varoa, ettei satu kuule. Pää sattuu. Ei tanssi. Lisä. Ei. No niin. Nyt laulaa Heili, minä lähettää piirin. Heili se lähti piiriin, tintan tan tan tallallei. Heili se lähti piiriin, Heili se lähti piiriin. Mitä se Heili tahtoo? Tintan tan tan tallallei. Mitä se Heili tahtoo? Mitä se Heili tahtoo? No Heili se tahtoo iisin, tintan tan tan tallallei. Mitähän se Heili tahtoo? No Heili se tahtoo iisin. Tintan tan tan tallallei. Tintan tan tan tallallei. Mitähän se Heili, eiku iisi tahtoo? Tintan tan tan tallallei. Mitähän se iisi tahtoo? Mitähän se iisi tahtoo?